Ja oikein paljon tervetuloa tänne uuden fanipostivideon pariin. Jälleen kerran mulla on lähdetty fanipostia, mistä etukäteen jo ennen tietämättä, mitä siellä sisällä on, niin suuri kiitos lähettäjälle. Se aina lämmittää sydäntä, kun joku jaksaa maksaa siitä, että mulle lähtää postia, mikä on tosi jännittävää. Mutta tällä kertaa lähetys on tämän näköinen kirje minulle tullut, tai mä oletan, että tämä on kirje, että ei ole ainakaan paksuutta tässä, ei nyt sen verran, että ei, en usko ainakaan, että uusia kännykän kuoria tulee niin kuin viime kerralla. Avataan tämä ja katsotaan, mitä tulee. Täältä löytyy. Yllättävän paljon paperia. Ja sitten ei varmaan mitään muuta. Joo, ei mitään muuta. Katsotaan, mitä avataan nyt tuosta järjestyksessä, vaikka ensimmäinen paperin pala on tällainen. Ilmeisesti, eikö tämä on kirjanosa 2, ei luotakaan sitä sitten vielä. Tässä on kirjanosa 1, okei, katsotaan sitten noin muut paperit sitten myöhemmin. Okei, katsotaan, mä nyt varmistan eka, että haluaako lähettää, että hänen nimi mainitaan. En ainakaan nopealla silmäyksellä nähnyt mitään maininta, ettei haluaisi mainitsevan, niin luetaan ihan normaalisti ja sensuroin sitten, jos tulee sanottu tai väärin. Eli kirjeen osa 1, Morojolle. Mites sulla oikein menee? Itellä menee hyvin. Päätin ruveta taas kirjoittelemaan sulle. Oot mun mielestä paras tubettaja ja paras pelitubettaja Luugin kanssa. Musta tuntuu, että aika moni, tai niin kuin tosi moni niin kuin mun katsosta varmaan katsoo Luugia myöskin, että moni sitä aina mulle sanoa, että tee yhteisvideo Luugin kanssa sun muuta. Mutta mulla menee olosuhteisiin nähden oikein hyvin, että töitä pitäisi löytää. En ole löytänyt töitä, koska korona ja muut tällaiset jutut ja ala myöskin sellainen, että aika paljon kilpailua. Tosiaan videokuvaajaksi kautta leikkaajaksi tähtäisiin. Ja, mutta muuten sellainen työttömän arkia menee hyvin, että saa videoita tehdä YouTuben säännöllisesti ja saa pelailla rauhassa ja sitten välillä tekee jotain työhakemuksia ja tämmöisiä, että ihan mukavasti menee, lomasta menee sellainen, kun on kouluura takana jo jotain miljoonia vuosia, niin mukava vähän rennomminkin välillä ottaa, vaikka toki niin kuin arkisin sitä työtä kuitenkin aktiivisesti etsii ja tekee kaikkia muita TE-toimistoja, Kela-juttuja ja kaikkea sellaisia juttuja siis ohessa, mitä täytyy, että tuet pysyvät normaalina. Mikä on sun MP siitä, että sun kanava täyttää ensi vuonna 10 vuotta ja aiotko tehdä jonkinlaista spesiaalia sen kunniaksi? No sinällään mä en ole hirveästi ajatellut sitä, että se täyttää 10 vuotta. Mä tiedän, että se täyttää ensi vuonna 10 vuotta, mutta niin kuin on se, että mä en ole ajatellut sitä vielä sellainen, että nyt jos sitä alkaa ajattelemaan, niin se on kyllä aika uskomatonta, että on 10 vuotta ja mennyt siitä. Ja myöskin tosi tulee melkein ikäkriisi, kun ajattelee, että mä kuitenkin aloitin aika vanhana, eli 16-vuotiaana. Ja sitten on 10 vuotta sitten, kun mä aloitan. Mä muistan sen, kun mä aloitin sen. Ja se tuntuu, että sitten on vain joku muutama vuosi aikaa, ja sitten se on 10 vuotta jo. Ja sitten on niin kuin että mä oon 26 vuotta sitten ensi vuonna, ja mä oon jo yli puolessa välissä kohti 50 vuotta, ja aika menee liian nopeasti. Voispa se mennä hitaammin. Aionko tähän jonkinlaista spesiaalisen kunniaksi? En oo suunnitellut mitään, mutta olisihan se hienoa kyllä tehdä jotain spesiaalia. Mulla ei ole ihan hirveästi mielikuvitusta, mitä mä siihen keksisin, mutta mä toivon, että mä keksin jotain, ja mä myöskin toivon, että mulla on aikaa tehdä jotain, koska sitä taas ei tiedä, että tuleeko töitä, eikö tuu töitä, kuin hektistä se työ tulee olemaan, että onko aikaa tehdä tai mitä, mun että olisi siisti tehdä kyllä, mutta en ole suunnitellut tosiaan mitään. Mulla olisi ehdotus sillä, mahtavaa, koska mulla ei ole itselläni ehdotuksia, tai siis ideoita. Eli mulla olisi ehdotus sille, tekisit sellaisen videon, missä sä kävisit sun kanavan historian läpi. Se voisi olla ihan hyvä idea. Mä muistan, että onko lähettäjä kommentoinut, mutta mä muistan, että joku on kommentoinut tästä niin kuin joku sellainen jotain behind the scenes juttuja sitten kanssa niin kuin kanavan varrelta ja tällaista. Niin sekin olisi kyllä tosi mielenkiintoista, mutta sitten ongelmana on se, että mä en hirveästi muista kanssa mitään niin kuin behind the scenes niin kuin juttuja. Ainakaan kovin paljon, ihan niin kuin tyyli yhden käden sormella tyyli laskettavassa melkein. Ja en tiedä, onko kuitenkaan niin paljon tapahtunut mitään sellaisia mielenkiintoisia juttuja, koska en ole kuitenkaan työkseni tehnyt vähän niin kuin silloin tällöin, ja en kuitenkaan jatkuvasti kuitenkaan en niin aktiivisesti tehnyt, niin tosi ihan hirveästi chanceja ollut kovin monien mielenkiintoisen juttu, mutta olisi kiva, että ehkä jos mä alan muistelemaan se oikein niin kuin ajan kanssa, niin ehkä sitten jotain tulee, että pitää pistää korvan taakse, että
jos jotain tuommoista historiikkia tai jotain sellaista, katsoo tyyli jotain vanhoja videoita tai reagoi vanhoihin videoihin tai jotain sellaista juttu tekisi, niin se voisi olla ehkä ihan jees kanssa. Lisäksi, voisitko tehdä striimivideosarjan, missä kävisit sun kaikki videot läpi ja kertoisit jotain behind... No tässähän se tuli, kertoisit jotain behind the scenes juttua. No en usko, että mä tulisin käymään kaikki videoja läpi, koska siinä menisi aika kauan aika. Ainakaan sellainen, että mä katsoisin kaikki videoita. Ehkä sellainen, että mä tyyliin selaan muuta YouTube-soittolistaa ja kävisin sitä kautta läpi. Voisi ehkä olla... Itse asiassa toi striimi voisi olla ihan hyvä idea, koska sit siinä pystyisi niinku katsojien kanssa muistelemaan niin kuin samalla. Kertokaa ihmeessä kommenteissa myöskin teidän miettiä, että mikä olisi niin kuin hyvä tällainen 10V-spesiaali juttu. Että olisiko se tuommoinen niin striimi, missä me yhdessä niin kuin käytäisiin mun historiaa läpi ja niin kuin muisteltaisiin yhdessä. Vietettäisiin sellainen parin tunnin muisteluhetki yhdessä. Se voisi olla ihan jees hauskaa. Okei, sitten kysymyksiin. Miltä näytit lapsena? Mä näytin mustat hiukset, mulla on ollut lapsesta asti. Mulla on ollut tosi lapsen sellaiset tosi pottahiukset. Jos mä löydän jostain mun lapsuuskuvan, niin mä voin pistää näkyviin tohon noin vierelle. Jos ei löydy, niin sitten kuvitelkaa minä ilman silmäaseja, vähän niinku babyfaceimpi ja sitten joku sellainen niinku pottahiuksi jotenkin niinku sellainen niinku, en mä tiedä. Jotenkin sitä niinku just sellainen niinku perus pottahiukset niinku sellainen niinku sellan tosi pienenä on näyttänyt, joskus ehkä, en mä tiedä, 5-3-2-vuotias, se on jossain siellä paikkaa niin kuin sellaiselta. Mikä on mun, tai mikä on sun koko nimi? Se on, mä oon mun mielestä joskus aikaisemminkin sanonut, mikä mun toinen nimi on, niin se on Joel Aleksi Pelkonen. Mikä on noloin juttu, mitä sulle on käynyt? No siis jotain tällaisia noloin juttuja, niin kuin, että ainakin niin kuin muistaa sellainen, niin kuin näitä jotain lukio-yläasteaikaisia tällaisia teini-romanssijuttuja, kun on niin kuin kertonut tunteistaan sitten niin kuin vastakkaiselle sukupuolelle, ja sitten kun ei olekaan saanut sitä niin kuin, tai niin kuin siinä on sitten niin kuin sanonut sellaisia juttuja, mitä niin kuin jälkeenpäin sellainen on vähän niin kuin, että aika kringee, mutta ehkä niin kuin tätä nykyaikaisesti ehkä noloin sellainen niin kuin vahinko, mitä on sattunut, niin mä olin kerran työhaastattelussa Finkinossa, mä olin hakenut Finkin on niin kuin asiakaspalvelu, tai sitä niin kuin lipun myyjää paikkaa, joskus täällä kun Lahdessa asuin, niin mä pääsin työhaastatteluun asti, mutta sitten mä en niin kuin tiedä, että oliko sillä vaikutusta, että en päässyt työpaikkaan vai mitään, mutta se oli aika nolo juttu siellä, kun haastattelu on ohi, mä oon lähdössä pois, mä niin kuin käännyn ja lähtemään niin kuin pois, mä niin kuin törmään semmoiseen niin kuin kukkakasviin, ja sitten se niin kuin melkein kaatuu se kukkakasvi siinä, niin se oli kyllä vähän sellainen, niin kuin, että mutta En tiedä, oliko sillä vaikutusta siihen, että en saanut työpaikkaa vai ei, mutta se oli kyllä ehkä vähän sellainen, että jälkeenpäin olisi, että, niin kuin, että oli kaikki muu meni hyvin, paitsi se loppu, kun niin kuin, tyylin melkein sabotoi niiden sisustusta siellä vahingossa. Mikä on sun kringein video? Toi on vaikea, koska mä en sinällä, niin kuin, että mä luulen, että se on joku niistä alkupään videoista, että joku niin kuin Lego Star Warsin pelaluita, kun se kohina, mikrofonin kohina oli tosi anteeksi antamatonta, voisin sanoa, että ihme, että ihmiset jaksoi katsella, ja olen tällä hetkelläkin vielä niin kuin YouTubettaja, tai niin kuin tällä hetkellä, niin kuin, että ihmiset katsoo mua, tai niin kuin, että se lähti se mun ura siitä niin kuin liikkeelle, koska se oli kyllä niin kuin, että nykypäivänä, jos olisi sellainen laatu mikrofonissa, niin ei kyllä millään niin kuin lähtisi liikkeelle toi niin kuin videoiden tekeminen. Että ehkä ne, ja sitten muutenkin ne jutut oli sitten aika kankeita sellainen, mutta mä en ole niitä videoja kattonut moneen vuoteen, niin en osaa sanoa, mutta siellä on niin kuin nyt, kun en ole kattonut mun vanhoja videoita, niin mulla on sellainen mielikuva, että tai niin kuin mä oon aina ollut sellaisella mielialalla tekemässä videoita, että mä niin kuin, kuitenkin kun mä aloitin sen verran vanhana 16-vuotiaana, niin mä en aloittanut ihan sellaisessa niin kuin 10V tai niin kuin sen ennen äänen murrosta tyyliin, että niin kuin, et olisi ollut niin kuin lapsellisia juttuja taas aloittaa, että kuitenkin mä oon aina tehnyt videoja sillä mielentilalla, että mä yritän tehdä mahdollisimman, niin kuin, en nyt sano ehkä aikuismaista, mutta sellaista niin kuin, kuitenkin niin kuin mahdollisimman kypsää videota. Et en tiedä, että onko niin kuin, että vaikea sanoa, mikä mun kringen video sellainen niin kuin olisi. Se voi saattaa olla joku, niin kuin, voi hyvin olla joku sellainen video, missä niin kuin Darmiota tai Amaterasua on mukana, koska jotenkin mä aina vähän se tahannun aina, kun on joku niin kuin sellainen joku kaveri tai niin kuin sellainen siinä mukana, niin vähän niin kuin ne jutut ehkä saattaa välillä mennä kringeiksi.
mutta vaikea sanoa, en osaa sanoa mitään niin kuin definitiivistä vastausta. Mistä lähtien tunsit Amain ja Darmion? Amain olen tuntenut ihan ala-asteelta asti, olemme ykkösluokalta asti olleet samalla luokalla, aina tonne lukion viimeiseen asti, sit siitä lähdettiin sitten omille teillemme. Ja sitten Darmion olen myöskin tuntenut ala-asteelta asti. Hän ei ollut samalla luokalla, hän oli meidän rinnakkaisluokalla, tuli sitten kutosluokalla meidän kanssa samalle luokalle, ja sitten oltiin sitten lukion viimeisen asti sitten samalla luokalla. Mutta sitten toi, tai siinä niin kuin lukiossa mentiin eri luokille. Darmio jäi munkaan samalle niin kuin ryhmälle, mä en muista millä nimellä lukiossa oli, mutta sitten Amai meni niin kuin sitten niin kuin se meni tyyliin sukunimen mukaan tai jotenkin sellainen, mentiin niin kuin samoille. Tai niin kuin ne meni ne ryhmät, mutta kuitenkin oltiin niin kuin yhdessä lukiossa kuitenkin tiivisti ja oltiin aika lailla monella samalla kurssillakin. Mutta joo, Darmio on kuitenkin sellainen tuntenut ennen sitä kutosluokkaa, että me jossain niin kuin ykkösluokan iltapäiväkerhossa tarvittiin tavata ekan kerran. Ja sitten siellä me niin kuin oltiin kavereita, mutta sinällään koulussa mä en muista, että me hirveästi oltaisiin Darmion kanssa oltu niinku yhdessä ennen sitä kutosluokkaa. Et se niinku kunnolla se ystävyys alkoi niinku Darmion kanssa, taisi alkaa siinä niinku just kutosluokalla ja yläasteen niinku vaihdossa. Ja niinku sinällä ehkä Amaikin ehkä enemmän siellä niinku ala-asteen loppupuolella tuli sitten niinku paremmaksi kaveriksi. Ehkä Amaikin vielä enemmän sitten niinku yläasteen puolella vasta, vaikka tunnettiinkin sitten ala-asteen niin kuin ykkösluokasta astikin, että vähän liikutti ehkä eri kaveriporukoissa vielä ala-asteen alkupuolella. Okei, siinä oli kirjan ensimmäinen osa. Mennään sitten kirjeen toiseen osaan. Onko toi 6? Oliko tuossa 5 kysymystä? Oli, joo, eli 6 kysymys. Mielipite Luugi ja Vulpes Arctos. No Luugista en osaa sanoa oikein mitään mielipidettä, koska en ole häntä seurannut, mutta jotain yksittäisiä videoja niin kuin vilkassu, koska on kiinnostunut, kun kaikki niin kuin YouTube-kommenteissa on aina puhumassa Luugista, niin sitten on itse pitänyt vilkasta. Niin ihan niin kuin, ei nyt ehkä niin kuin sitä mun kohdeyleisöä, että niin kuin mä muutenkaan Suomi-tubea niin kuin hirveästi seuraile, niin en niin kuin lähtenyt tilaamaan kanavaa ja seuraamaan sitä, mutta niin kuin, että ei se nyt niin kuin mitään, en mä nyt tiedä, että niin kuin, että ei mun kohdeyleisöä, mutta niin kuin varmasti hyvänlaatuista videota niin sille niin kuin kohdeyleisölle on. Ja sitten toinen ja mielipide myöskin tuosta Vulpes Arctosista, niin hänestä tykkään kyllä erittäin paljon, että hänen kanavaa olen seuraillut ja tilannut ja olen katsonut kaikkia noita videoita. Ja hänellä on kyllä erittäin hyvä touchi siihen tuohon, mihin nyt tuohon niin kuin video, tai niin kuin siihen arvosteluihin, videopeliarvosteluihin ja ihan hyvältä ihmiseltä vaikuttaa. Onko sulla vielä ollut joku lastenohjelma? No siis en katso tällä hetkellä oikein mitään lastenohjelmia, mutta sellainen, että lapsena katsoisin Pikkukakkosta Pokemonia. Vähän niin kuin teini-ikäisenäkin katsonut Pokemonia vielä lisää sitten, mutta sekin on nyt jäänyt moneksi vuodeksi. Siinä niin kuin yritin päästä tuohon niin kuin Rick and Mortyin, mä en tiedä lasita, ei sen varmaan lastenohjelma ole, mutta en siitäkään hirveästi tykännyt. Ja sitten myöskin toi Adventure Timekin katsoin vissiin pari kautta, mutta en nyt ihan hirveästi siitäkään tykännyt. Joskus mä katsoin myöskin pari kautta sitä My Little Pony Friendship is Magic, silloin kun se oli se ihan kuuminta hottia, kun siitä kaikki puhuis. Ja tykkäsin siitä kyllä, mutta sitten se niin kuin jäi. Ja semmoista. Ja toivottavasti nähdään joskus kirjamessuilla, kun ajattelit siellä ruveta käymään. No en ole vielä lyönyt mitään lukkoon, että en nyt, niin kuin, että se oli niin kuin yksi semmoinen niin kuin ajatus, että voisi käydä kirjamessuilla sitten, kun nyt noin Game Expot on loppu, koska niin kuin kirjamessuilla kuitenkin niin kuin Nintendo on ainakin ollut enemmän esillä mun käsittääkseni kirjamessuilla, kuin mitä on Game Expoilla ollut viime vuosina, niin ehkä en tiedä, en niin kuin ole vielä tehnyt mitään päätöksiä ja en edes tiedä järjestetäkö sitä tänä vuonna. Ja niin kuin riippuu aika vahvasti siitä, että minkälainen peliedustus siellä on. Niin en osaa sanoa. Sitten tässä on vielä T. Arni, aka Mr. Andrew. Ja sitten PS, reagoisitko videoon Why Are You Gay videolla?
En tiedä löysikö mä oikeita videoita, mutta mä laitin ton YouTube-hakusanan ja siellä tuli aika paljon erilaisia videoita. Joku, jos siinä tarkoitetaan jotain sellaista afrikkalaista haastattelua, niin mä vilkasin sen, mutta niin kun, että en nyt tule reagoimaan videolla, mutta voin nyt tässä sanoa sen verran sen perusteella, että ei siinä nyt niin kun oikein mitään reagoitavaa sellainen ollutkaan, että tuota, en nyt lähde sen suuremmin availemaan sitä sellainen, että tota, kuitenkin noita niin kun seksuaalivähemmistöjä haastattelujuttuja tällaisia, mutta tota, siinä oli se haastattelija kyllä aika tietämätön seksuaalivähemmistöistä, että tota, sanotaan nyt sen verran siitä aiheesta. Mutta sitten tuossa on sitten myöskin tuota piirustus Super Nintendo -ohjaimesta varmaan Super Nintis, ha! Se on Super Nintis -ohjaaja. Mutta sitten täällä on vielä näitä muuta papereita. Täällä on vielä, tämä kirje on osoitettu suojelupoliisin agentti Joel Pelkoselle. Mä en tiedä, miksi mä näytin sitä kameralle, mutta tota, nyt mun salainen identiteetti paljastui. Lopetetaan tämä tähän ennen kuin moni näkee tämän jutun. Kiitos Arnille postista. Oli mahtavaa saada taas tota, postia. Ja tosiaan, jos haluatte itsekin lähettää postia, niin tota, ohjevideo tulee tonne jonnekin. Sen nimi on sen lähetä postia Nintikselle. Seuratkaa sitä ohjeita, koska tota, viime postivideolla kukaan ei ollut mulle ilmoittanut siitä postista, niin se oli hyvä tuuri, että se lähetys mulle tuli. Niin tosiaan seuratkaa sitä ohjeita, mitä siinä videolla näkyy. Arni oli hyvin seurannut ohjeita, oli laittanut lähettäenkin tiedot tuohon näkyviin, että jos en olisi käynyt sitä noutamassa, niin olisi posti palautunut sitten hänelle. Mutta kiitos erittäin paljon lähettäjälle ja myöskin tota, katsojille. Ja tulkaa mukaan ensi kerralla uusiin videoihin ja me nähdään ensi kerralla. Moi moi!